Joo, jos taimia istuttelee, niin kyllähän se niin kuin, tämä kevätaikahan on hyvä aika siihen. Et sitten jos puhutaan noista männy- ja kuusentaimista, mitä meillekin tulee, että ne on semmoisia pakasteissa olevia taimia. Eli ne nyt sulavat sitten siellä ja sitten me käydään niitä kastelemassa ja huolehtimassa, että ne ei paahteessa sitten tuossa kuivu. Ja sitten se alue, mihin tulee tämä metsä, niin siellä on sitten kaivinkone käynyt vähän mylttäämässä sitä turpeen pintaa rikki. Ja sitten siellä on semmoisia vähän niin kuin kumpareita ja sitten on monttuja. Niin monttuu ei saa tätä istuttaa sitä tainta, vaan se pitäisi sinne olla siihen kumpareen päälle sitten laitettuna. Ja nämä taimet, mitä sinne sitten istutetaan tuonne kiitollisuuden metsään, niin ne on semmoisia pottitaimia. Eli ne tulee semmoisen pottitaimeen. Se on yleensä semmoinen punainen putkilon näköinen vehje, mihin sitten niin se polkastaan maahan. Eli siellä on semmoinen suppilo, mikä polkastaan sitten siihen maahan. Ja sinne sitten se ujotetaan sinne putken päähän se taimi ja se sinne humpsahtaa. Ja sitten nostetaan se putki pois siitä, niin siellä on taimi maassa. Ja sitten vähän kengällä siitä sitten tiivistetään maata ympäriltä, niin se on siinä.